Me zebralla mennään. No. Siellähän on. Come to see. Come here. Tule tänne katsomaan, mitä täällä on. That's the target. I remember him. He was off base during the attack 9 years ago. Bring him home, boss. Mä haluun nähdä. Harmi kun nuo taseet ei niin hirveästi näe. Niinku sniperin näkee helposti, mut toi... Toi M4 sitten. Sitten on jossa... Heppa! Wow! Side op completed. He's coming too. Roger that. Extraction arrived. Sun will set shortly. Pystyy ajaa ja juomaan kahvia samaan aikaan. Tässä on mennyt joku. Wee! Kaksi eri autoa mennyt tästä. Koska ei moottoripyörät näin tasasta leveyttä pysty vetämään. Mä aloitan siis täällä oikeesti... Onks toi ihan tie? Ei jumalauta, se on... Shit. Hei, mäkin haluun tollasen auto, joka automaattisesti sammuu, kun se on tää pihalle sieltä. Vittu mä haluaisin ajaa just tän näköistä autoa. Niinku just tällaisia militarilaitteita. Mä haluaisin kokeilla, kuinka ihmeellisen tuntu siinä on ajaa. Uskipa ne... Night Visioneille hirveesti näkyy. No ei ainakaan tos kohta. Mitä mun niinku pitäis tehdä täällä? Kyllä mä tiedän, että mine clearing, mutta... missä? Marker placed. Laitais se D-Dogin tiedä, että tasan tarkalleen missä ne on. Oi vittu, ne näkyy oikeesti. Ei, kyllä ne näkyy vaan. Stay. Joo, saatana niitä. Itse asiassa suppressori vittu. Jumalauta, niitä on tuolla. Side op completed. Side ops list updated. Ja mä kun luulin, että tää oli oikeesti vaikeeta. Paska pittut. Joo, niin vittu hirveä kasa E-tyyppejä.
mikäs vitu? Okei, mikä tehtävä toi? Eliminate heaviin. Aa, niin mä en ikinä tehnyt tota. Sinne on kyllä niin saatanan pitkä. Tänä. Onks sinne edes pitkä matka? Marker placed. On sinne kyllä aika semi saatanan pitkä kyllä, et. Tietenkin tosta pärräis menemään. No ei sinne nyt niin pitkä matka. Mennään tekes. Pääsee lisää kokeilemaan ennen taset. Mä silleen kuitenkin. Periaatteessa olis nää menis silleen niinku esim. 80. Sehän tää varmaan menee vittu 50 kovempaa. Silleen perälle. No vittu! Nyt mä näen auton pohjan. Et miten se on mallinnettu. Suurimmaksi osaksi toi on tekstuurityötä. Mä just tykkään tehdä peleissä silleen, niinku joskus mä tahallaankin jopa käännän noit ympäri. Hei, siellä on uusi auto mun. Käännän noit ympäri noit autoja, että mä pääsen näkemään, miten ne on tehty eri suunnista. Kukaan ei häiritse sillä aikaa, kun mä otan ton auton tuosta. Mä just mietin, onko tää kontti. Tiedä, mutta tää lähtee mukaan. Ja kukaan ei huomannut mitään. Jumalauta, mikä kaveri! Analysis complete. Eikö se muka nähnyt mua tunnoin lähden? Tää oli ihan saatana hyvä kaveri. Heippa. Kyllä. No.
jakkadyynejä. Jei! Oho, kivi. Olisi vaikka lyödä veto, että toinen keppi tuolla ei ole tota käsiä. Joo, se tekee ihan samanlaiset jäljet, kun sä ajat itse tänne. Tublaa! Tublaa! No joo, ei se lentänytkään niin paljon kuin mä luulin. Ja toi on ihan vitu hieno, se niinku jarruttaa ja sammuttaa itsensä. Jumalauta, mikä auto. Advanced technology kyllä siinä. Ehkä se suppressori päälle tuo aseessa, ettei se oo silleen, että hups. Sipenti didi. Sipenti. Näytä tänne. Analysis complete. Joo, nää piti eliminoida. Ei jumalauta, sillä on muuten kunnon kypärä. Fuck. Tää muuten tulee ole. Eikä hyvä sillä on eikö niin, sillä on varmaan muuten... Muuten mie... Ei sillä kyllä granaatin kestävä ei välttämättä pitäisi olla. Se voi olla, että sillä on granaatin kestävä... Huku. Niin kuin ne pitää eliminoida, niin... Niitä oli vaan kaksi! Mitä vittua oikeesti? Ja tonne ylös asti mä en lähde menemään. Jumalauta, jää tällä kaverilla oli. Okei, sillä on aika metallinen toi. Oli siellä niinku jonkunlaiset pommin kestävät tai granaatin kestävät tota kamat. Mut nyt tuollakin on noit. Ihan tai että se näyttää, että 7 noita, vaikka todellisuudessa niitä ei kuin 1. Jumalauta, täällä olisi rahaa. Rahaa jaos. Oikeesti tossa on niinku varmaan miljoona eestä rahaa, mitä on jäänyt aikaisemmin. Please select a landing zone. Landing zone. A support helicopter requested. Support helicopter. No. Eiks niin, Didi, että me ollaan tosi saatanan laiska? Joo, kyllä me ollaan tosi saatanan laiska. Ai niin, tää ei ole edes meidän auto! Vittu mukaan.
Okay. This is Pequot. Arriving shortly at LZ. Good dog. Seuraavaksi vois periaatteessa joo. Itse asiassa seuraavaksi mä teen taas päämissionin. Mä en tiedä onks nää mennyt silleen nää jaksot, että jakso per päämissioni. Siinä vaiheessa meni silleen, että näitä jaksoja olisi 50. Mutta varmaan sen takia, kun mä oon tehnyt periaatteessa kaikki side-opsit, niin se voi olla, että tässä menee silleen, että jaksoja on jotain 60-70 helposti. Olla jopa enemmänkin. Se voi olla, että nyt että tahti hidastuu enemmän loppuun kohdemaan. Quiet's being held in a cell on the medical platform. She slipped out on more than one occasion, but she always comes back on her own. Maybe out of loyalty to you. Nice. Koska mä saan Quietin mun kaveriksi. Base facilities. Ah niin, siellä on vielä toi keskenä. Voi. Doikan kävi. Mennään vähän virittelemään näitä aseita tänne. Ei nyt jumalauta. Eikö se mukaan se toinen on vielä? Mitä vittua? Eikö se toinen on se vielä valmis? Please specify a project. Ei, niin mä... Mä unohdin, että mä en rakentanut sitä olla. Ei jumalauta, näettekö? Se on hitsattu. Tuossa on kaksi makasiinia hitsattu yhteen. Ei helvetti. Eikö tätä voi pyörittää? Ei jumalauta. Ja se on vaan 40. Okei, eli siitä LMGstä ei ollut mitään vitu hyötyä kyllä. Siitä ei ollut niinku yhtään mitään uutta tähän. Mutta... tähän on ehkä... ja... laitan ton siihen. Entäs mun kivoihin pikku snaippereihin? Ei mitään tohoa ainakaan.
Kyllä tää tarvii ton. Tollasen. Joo, eli suomeksi ei mitään uutta. Koska tuskinpa tää, joo, ei tähän saa yhtään mitään. Ei mitään uutta. Mä en saa niinku sen LMG-version kautta yhtään mitään uutta osaa tuohon. Koska ne on vaan suomeksi aivan paskoja. Nyt ne muuten näkyy tossa. Ne pitää olla siis equippattuna. R&D on... Joo, kyllä mä taidan base facilities ja pistää isommaks supportin kohdalla ainakin. Commencing platform construction. Please select a mission. Mission accepted. Heading to Central Africa. Africa. Ja... Nää taitaa olla aika hyvä. Se vaan taas on päämissio, niin sneakin suitti päälle ja... Onks mulla vieläkään head option, et ei. Ei mitään. Eikä se oo siinä. Mietin, että mä voisin sekundäriks ottaa Riot SMG:n kylläkin. Koska sit mulla on lämä, nukutus ja stunni. Eikä se siinä. Mä en edes lukenut mitä vittua mun piti tehdä siinä, mutta... Voihan mä aina tilata uusia tota... juttuja tonne keskelle Battlefieldiin. Several high-level British CFA officials are being held by their Afrikaner colleagues. One of these prisoners is the rescue target, a guy known as the Viscount. The target's location is unknown, but they're bound to have an interpreter present when they interrogate him. We've used info from the intel unit to predict the interpreter's location. It's on your iDroid. Follow the interpreter and extract the target when you find him. Okei, nyt me saadaan se interpreter. Hail to interpreter. Mitä seuraavassa? Olipa pitkä automatka. Enemy presence detected. The map has been updated. If you're going to use a weapon, be careful not to draw the enemy's attention. Complete. Analysis complete. Analysis complete. Meld aan met gevangenen. Analysis complete. Wat maak ik met hem? Zet hem samen die vrouw. Analysis complete. Samen met vrouw. Ja meneer, dat weer. Eikö sielläkin ollut auto? Oh. Tuo asti ne on lähes. Okei, ne on siis lähdössä liikkeelle, okei. Vittu, nää mun aseen väritykset näyttää loistavalta.
missä secondary muotoja? Okei, secondary business. Hard to believe they're interrogating their own. Situation must be worse than we thought. Make a wrong move and they could kill the target without warning. Nice. Mä just huomasin, että mun kajarit oli päällä. Joten jos olette kuullut pelin ääniä. Pelin äänet, niin tota kahteen kertaan tai tuplana sillä ihmeellisenä, niin se on ehkä siinä. Okei, siis pitikö mun se... Collins is the lingua franca for mercs in that area. If you're going to get any information from interrogations, you'll need an interpreter. But don't extract the interpreter just yet. If he doesn't turn up, they won't be able to do the interrogation. If they then decide the target's no longer any use to them, they won't hesitate to kill him. You found the interpreter. Now follow him to the target. Oh, onks tää ihan valkoinen? En mä tiedä, mut lähtee mukaan. Heippa. Itto toi olisikin IRL, jos vittu yhtäkkiä jossain parkkipaikalle joku rupes laittaa noita autoja vai johonkin vitun palloihin kiinni. Eli mun pitäis niinku seurata tuon kaverilla. The map has been updated. Analysis complete. Mikä kaveri toi tuolla? Lisää autoja. Lisää autoja. Auto. Oh, kontti. Auto. Receive special treatment, but I don't imagine it'll be a problem to save the other prisoners too. Mun ei siis pidä vielä koskees tohon jätkää ollenkaan. Pitää oottaa, että ne tekee. Extraction arrived at mother base. You that betrayed us. It wasn't me. Okay, mä ootan nyt noin. Noi jätkät häviää ja... lähtee pois ja sit mä hoidan tän kaverin. So, our rescue target was behind some kind of plot. Ei vittu noita autoja, mä justi oman autoni. Oi perkele. Boss, I did some digging and it seems the target himself gave us this mission through a representative. Obviously, he couldn't contact us directly due to his predicament,
But still, something about this Viscount doesn't add up. Varmuuden vuoksi. The prisoner you extracted wasn't the target, but we did get some information. Seems the prisoners aren't held together, and the cells and interrogation rooms are separate places. Extraction arrived at Mother Base. Analysis development project has been added. Okay, se kaveri on... Varmaan pitäisi jotenkin kierretäkin tonne asti. Saatanan kallista. Niinku 10 000. Analysis complete. Analysis complete. Nämä kaikki aika huonoja tyyppejä siinä mielessä. Analysis complete. Ui saatana, mistä? Prisoner has... Boss, one of the prisoners has been killed. We don't know if it was a target or not. Hurry up and ID the target. Analysis complete. Oi vittu, mä sanon. Voi olla, että tää meni vituiksi tää tehtävä. Silleen periaatteessa kerkeis käydä läpi noita, mutta... Missä ne mukaan olis ollut ne tyypit? Mitä vittua? Missä ne prisonerit? Paljonko ne tässä ja nyt niitä teen? They're working for one of the bigger PFs, the Contract Forces of Africa, CFA for short. These guys are all business. Mercenary work is strictly about the money to them. Either way, they're no threat to us.
Niin me menee vähän niinku vituiks. Jotenkin tää on niin vittuun sellainen sekane. Niinku, tai sekane, niinku sun pitää oottaa, sitten sun pitää identifia tyyppejä, niinku sit sun pitäis olla jo vittu viidessä sekunnissa jossain toisessa mielessä tässä. Nyt ei kyllä tunnu siltä, että haluu tehdä. Ehkä joku toinen päivä. Voi jumalauta. The map has been development project has been added. Okay, tos menee noin. The interrogator mentioned oil field rights belonging to the MPLA. The CFA were supposed to be working with the MPLA's opposition, UNITA. Did the British group try to offer their support to the MPLA in exchange for oil field rights? If you're going to use a weapon, be careful not to draw the enemy's attention. Tata. Sitä on varmaan. No, te näette nyt tän heti 6 tuntia tästä. Tästä kun mä kuvaan tän. Te näette tän suoraan nyt heti, että ketkä katsotti tätä reaaliajassa, näette sen aika sille. Niin, siitä edellisestä kerrasta on jo aika paljon aikaa, koska tässä mun mielestä tää kamera nyt on vaihtunut. Jos huomaatte ero 16 jaksoa. Ja sitten kaikkea muutakin. Niin mä en todellakaan enää muista mitään näitä vitun nappuloita, mitä tässä pelissä on. Oh fuck. Kuka näkee missä mitähän? Mä joudun nyt täysin opettelee tän homma. Uudestaan. Mut joo, tää on todellakin 6 tuntia ennen kuin tää julkaistaan, eli nyt kello on 6 aamulla loistavasti. Mä tykkään herätä aamulla. Tykkään. Niin, mun piti pelata tätä niinku monta viikkoa aikaisemmin ja kaikkea, mut nyt tää meni vähän viime tinkaa. Boss, one of the prisoners has been killed. We don't know if it was a target or not. Hurry up and ID the target. Enemy presence detected. The map has been updated. Mitä mun piti tehdä? Fuck! Liikaa vittu informaatio. Tale to Africans is the bravest for the rescue to British prisoner known as a Visca. Vittu, jos se saatana oli tossa. Tää just mua nyt ärsyttää, koska mä en tiedä vittuukaan, miten tää peli pelataan. Looks like the British prisoners honestly don't know who the informant was. Someone must stand to benefit from the CFA siding with the MPLA. But they're hardly going to announce themselves. Post.
Et edes huomannut mitään. Viimeksi mä kuolin siihen, että mut huomattiin ja mä lähdin aloin ammuskelemaan ja kaikkea mahdollista. Vittu. Tää on ärsyttävää, kun ei tiedä yhtään mitä tässä pitää tehdä. Oi vittu. Missä ne tappo sen jätkän? Olis kiva tietää, missä ne edes tappo sen jätkän, niin tiettäis vähän, että... Found an enemy. Täällä tuskinpa on mitään. Fuck. Okei, nyt ne on menossa mihkä. Ne on menossa nyt tonne. Hyvä, se ei kuulu mitään. Eikä sit välttämättä tarvi hoitaa edes. Oh fuck, tuolta on tulossa porukka. Toi on niinku niin loistava, että toi koira oikeesti tekee ton, et se näyttää noin kaikki. Mä en todellakaan nyt tässä vaiheessa, kun mä joudun uudestaan opettele kaiken, niin... Todennäköisesti mä nyt pelaan vaan tunnin tätä, koska mun on pakko... mun ei ikinä pakko saada näitä, mutta mulla on ollut tavoitteena tän vuoden, että... Mä pidän sen mun tahdin. Mitä mä oon tähän asti sitten tiedä, että sen mun tyyli, miten mä... Tein videoita. Niin. Olen halunnut pitää sen tahdin. Analysis complete. Analysis complete. The interpreter will be present for the rescue target's interrogation. He's a CFA Mark II, but he serves as a language specialist. His job is English-Afrikaans simultaneous interpreter. Tail him to find out where they're keeping the target. Oi vittu, mun piti tarkistaa, että oliks se. Analysis complete. They're working for one of the bigger PFs, the Contract Forces of Africa, CFA for short. These guys are all business. Mercenary work is strictly about the money to them. Either way, they're no threat to us. Yeah, ei mun pitänyt. Mä luulin, että toi oli se. Holy fuck, niitä on tuolla paljon. Mä luulin, että toi on se jätkä. Mikä meidän piti tarkistaa, että oliko se oikeesti se tyyppi. Tää on niin perseestä, jos se olikin, jos se tapettiin se vitun jätkä, se tärkeä jätkä, niin. Boss, get down. The enemy sniper. Stay low and crawl along the ground. That should enable you to sneak past enemies. No niin, hyvä. Eli siinä on sniperi. Fuck, ne on lähellä. No shit. Voi vittu, nekin lähti liikki. Ei vittu, mä sanon. Marker removed. Marker removed. No niin, toi se meidän auto. Se yksi ammuttiin tonne. Mä pelastin sen yhden jätkän täältä jostain vitusta.
Okei, sen ei pitäis... Ei pitäis nähdä nyt, please. Analysis complete. Olis kiva, siis mulla ei mitään havaintoa, mitä tehdä. Come on. Identify Viscount, extract Viscount. Tää ei oo ainakaan vielä. Fuck. Sailing target. Clouds approaching. Mitä vittua siinä oli? Sieltä on inter... Niin, kun mun pitää seurata sit jätkää vaan. Et nähnyt yhtään mitään. Miks mä ees mennä näin läheltä niitä? Missä? Analysis complete. Tää jotenkin ihan saatana stressaavaa loppujen lopuksi. Tää, että on pitänyt kuukauden... Mitäköhän siitä on, kun mä oon viimeksi kuvannut? Sit on ihan saatanan kauan, kun mä oon viimeksi kuvannut peliä. Niin, tai jotenkin silleen stressaavaa, kun mä en tiedä yhtään vittu mitä mun pitäis tehdä, Mietin, onks ne vielä... Mä oon tainnut herätä ne tyypit. Vittu, kun ne meni tappaa se yhden. Analysis complete. Joo, ne on vähän alertissa. Hieman vai? Toi ei todennäköisesti näe mua. Toivon, kun mä en oo ees varma näis nappuloista, että mitä mikäkin tekee. Mä suunnilleen testasin niitä jo, et kyllä mä suunnilleen muistan, miten tää peli toimikin, mutta silti jotenkin niin saatana epävarma. Caution, rain approaching. Toi itse asiassa hyvä asia on sitten. Siis se saatana sama. Sniperi. Oh. Nukkumaan siitä saata. Voi vittu, mä menin. Voi vittu, se oli lähellä. Mä menin nukkumaan. Mä menin nousin seisomaan. Tää varmaan tulee olemaan joku B tai C taso. Olis kiva tietää, mihinkä ne tappo sen jätkän ees. Sivir, I don't know.
Tuo joku, mä en ymmärrä niitten kieltä vielä. Voi vittu, nyt nuo alertissa ja musiikkia! Hyvä, kiva, moro, hei! Vihaa musta. Saatan. Mene nukkumaan. Kaverit ei pysähdy. Mikä toi toinen puoli on? No niin. Vittu, kun ei ihan täysin herännyt vielä. Okay, since target point. Marker placed. Marker removed. Marker placed. Long range. What are you doing? If the interpreter doesn't show up, they won't be able to interrogate anyone. Then they'll just kill the target. Joo, mä tiedän mitä mä teen. Oh fuck. Se on sitten vittu Lethali tällä kertaa. Nyt nopee tonne. Kyllä mä haluan interrogeittaa jätkäneen. Oho! Oho! Mä en oo edes varma mitä vittua mun tässä piti tehdä edes tasan tarkalleen. Sehän tässä on se ongelma. Mun todennäköisesti olisi pitänyt vaan saada toi jätkä tosta ja... Interrogation. Onks siellä interrogationilla enää mitään merkitystä, jos mä käyn hakee sen jätkä? Okei, tossa ei oo enää suppressori.
Kysymys kuuluu, kenet ne tappoi? Nais, se ei oo... Ne ei tappanut sitä targettia nais. Oliko se nyt niinku siinä? Oliko se oikeesti niinku loppujen lopuksi noin helppo? Target extraction confirmed. Get yourself out of the hot zone. By chopper or by land. It's your choice. We can sure use that interpreter too. Think you can extract him? Niin, nyt sä sitten vittu sanot. Nyt sä vittu sitten sen sanot. Toivottavasti se ei herää. Taas toi... toi valo. Kos... Ei vittu, siellä on porukkaa, ne herättää toisiansa. Vittu! Hyvä se ei oo siellä. Täysin siellä. Tää meni kyllä niin vituiks kuin ollaan voi, mutta... No joo... Ei vittu, mun ei pitänyt nostaa sitä. Takaisin sinne maan. Vittu, silloin selkä tulee olemaan loistavassa kunnossa. Nyt mun mielestä mä pystyn ymmärtämään näitten puhelta. Joo, mä... Pinpointed the location of the four prisoners from an internet. Okei, eli se oli hyvä, että mä menin sinne, mutta se ei ollut hyvä, että mä en saanut pelastettua sit yhtä prisoneria. Ja todennäköisesti siellä oli vielä lisää prisonereita. Pystynkö me tilaamaan... Pikappi. Please select a landing zone. Support helicopter requested. Ei, miksi mä tuhlasin 2200? Fuck, mä oisin voinut juosta pian. Voi, no joo. No, jos kerätä näitä kasveja tästä. Tossa on jotain. Ei vittu, se on tuolla asti. Käydään hakee se nopee. Koska ne näyttää sellaiset kasveilta. Sellaiset kasveilta. Kasveilta, mitä mulla ei ole vielä. Nää kyllä näyttää ihan tähän norminolta, mitä Suomestakin löytyy välillä pelloilta. What is that? Se oli loppujen lopuksi aika yksinkertainen tehtävä, mutta niin on kaikki nämä kaikki tehtävät on ollut silleen, ja se minimi juttu on ollut tosi yksinkertainen ja se on ollut hyvin helppo ja tälläin. Mutta sit jos mä haluisin 100% tämän pelin läpi, mitä mä todellakin haluan, niin jossain vaiheessa mä oon miettinyt, että mä ehkä ensi kesänä tai jotain, niin
niin striimaan tätä peliä, mutta että mä vedän noin kaikki missionit uudestaan läpi, yritän 100% tätä päästä, se todennäköisesti tulee olemaan ihan hiilivetin vaikeeta, mutta kuitenkin. Vittu mä tuhlasin. Boss, one of the other British prisoners filled us in about the Viscount. It turns out he's a real two-faced son of a bitch. He was planning to secure the MPLA's oil field rights for himself in exchange for swapping the CFA's alliance from the anti-government UNITA rebels to the state-backed MPLA. He hid this from the Afrikaners, but once he thought the jig was up, he tried to pin it on the other British personnel and take off. The Afrikaners captured him, and that was when he asked us to rescue him, and only him. I'll throw him in the brig for now, but we may have to be extra persuasive with this one. By the way, boss, we got some interesting news out of our friend the Viscount. He mentioned that more than a few PFs in the region have purchased Walker gears. The CFA's the same. That's Soviet Army technology, and it's still a prototype. Only Cypher could be leaking it to the PFs. But the question is, why? Eikö toi ole se, minkä mä sain jo yhdessä vaiheessa? Ah, eli. Onks tässä kenen mä niinku kenen selämä suunnilleen rikkoin? Ei lue. Mut joo, mä todennäköisesti vaan pelaan nyt tän yhden tunnin tätä peliä. Ja sitten joku toinen päivä, kun silloin kun aivot toimii, nyt tällä aamulla ei todellakaan aivot toimi. Ja niin sitten kun aivot toimii, mä uudestaan pelattiin. Täällä on kyllä näköjään aika paljon. Tuolla on toi. Noin, saatiin toi pois alta. Missäs näin on? Africa to D. Hard to believe how many of those bipedal weapons have popped up around Africa. When did that start? No more than 6 months ago. Didn't really hit me until I came here. They're not supposed to be in use yet. Emmerich says they were still doing the last round of fine-tuning. The doctor has no idea. His research has already hit the black market. Both sides of the Iron Curtain will have it by now. Even so, they're spreading much too fast. Sure, the Walker gears can operate in any terrain. Their mobility's just as good in the jungle as it is in the desert. That would come in handy in a place like Africa. They are modules that can one day be used as nuclear weapon systems. And with that in mind, the numbers are way too large. There must be another reason they're so widespread. Like what? It's all about needs. To small-time outfits like most of these private forces, this product is a dream come true. Hell, it goes beyond PS. This is the ultimate weapon, the forbidden fruit. For anyone with an enemy to fight and people to defend. A nuclear deterrent. Exactly. Sounds familiar, huh? PFs are all operating off your playbook. You created these times. But could this be the new weapon in Africa that Emmerich talked about? If it is, why is Cypher letting everyone and his brother get their hands on one? What comes next? Selling nuclear weapons in the open? Making them public property? Why don't they give that a try? Then the next war really will be fought with sticks. Right. The man we're dealing with isn't foolish enough to make a suicide pact with the world. So, what is Cypher really up to? Jep. Jännä. Daily bonus received, you have risen. Joo, kyllä mä tiiän. Mä näin sen jo aikaisemmin. What? Onks nää mun kaikki nää on kaikki revar. Mitä on MP-koinit? Mä en yhtään muista. Thank you. Miks mä painon accept all? Siis jumalauta mä sain porukka. Mä en todellakaan jaksa nyt niitä ruveta. Näit staff managementia ja näitä. Customize weapons. Mun mielestä mä sain uuden
uuden tota aseen pohjan. Wait. Effective range. Auto aim correction, no mä en vittu oo tähän kasti auto aimilla hirveesti tehnyt vittuuka. Long mäki. Toi on niin tyhmän näköinen kuin tuo. No hitsot. No niinku ihan samanlaista. Sepä ero. Clouds approaching. Eks mä muka developannut tota sen yhden LMG. Please specify a project. Siis mulle vittu mitään havaintoa mitä mä oon täällä viimeksi tehnyt. Tää oli niin vitu huono idea kyllä osittain. Hei, mitä vittua? Mun pitäis olla handcardi tossa. Vai developpasinko me sitä ees? Vai pitääks mulla olla erilainen underbarreli? Todennäköisesti. Mitä vittua? Eks mä oikeesti vittu? What? What is this? Tossa on tuo. Vai eks mä oon vittu? Ei, mä en oo varmaan. Fuck. Vai teiks mä ton äsken? Miten mä tiedän, että se on? What the fuck? Siis... Mulla on muka toi asen nytte. Katsotaan nyt tasan tarkkaan. Tossa se on. Niin se on beississä. Voiko se olla nyt ihan mikä vaan näistä? Ei. Se on pakko olla tää. Koska siinä on, juu, siinä on noin kiskot. Fuck, tämähän meni ihan vittuusiksi. Toi. Muscle oli toi. Suppressori. Sillä ei mitään vittu väliä. Se oli toi. Flashlight oli tossa. Underbarreli, foregrippi, joo, color. Sitten... Se oli toi. Okei, se on nyt ton näkön. Eli se oli se base, ja nyt se on kolmas tähden asekki. Kolmas tierin. Nice. Mä en halua tehdä nyt tänään tota noita päämissioneita. Toi oli vähän huono silleen, että toi mun mielestä toi oli päämissioni toi edellinen. Mä haluun joo, visit quiet important side ops. Please select a landing zone heading to mother base. Tää voi olla mielenkiintoista.
Boss, I need to talk to you about this. Quiet. Can you meet me at her cell here on the base? Whenever's fine. Thanks. Sitten on muuten aikaa, kun me toi Quietti saatiin kiinni. Missäköhän jaksossa olisi ollut? Taisi olla aika niinku kutosjakso tai vitosjakso tai jotain, en mä tiedä. Mä en ihan muista edes. Silleen vähän ärsyttää, että tää peli on niin pitkä, niin sä joudut oikeesti pistää sun paljon, kun sä joudut pistää tähän paljon aikaa, niin se... Niin. Esim. Mulla, kun mä tykkään vaihtaa pelejä aika usein, niin se on jotenkin taas jäi tää. Tää jotenkin jäi silleen loppujen lopuksi mukaan. Ja mitä? No siinä se Quietti on. Refuses to wear clothes. Aha. The last staff member who tried to dress her, breathing through tubes. Other than that, she's completely cooperative. She understands English. She never speaks, sweats, or breathes. What? Well, not with lungs, at least. She breathes through her skin. Clothing would suffocate her. Miten se sitten voi käyttää suihku? But she can't be submerged. Tää jotenkin akvardio silleen omalla tavallaan. What's wrong with her? She's drinking. Through her skin. What? She's okay. She's okay. She just can't move when she's taking in water. Look. Jaa, se lattia oli kuiva. What? See that? She hasn't eaten a thing since she got here. She doesn't eat either? Never. It's photosynthesis. Photosynthesis? That's the verdict from the medical staff? No. Jury's still out. It's the only explanation for what we've seen. The GRU had a man with that ability in its Cobra unit. And we don't think she's contagious, but some of the staff can't stomach her. It's starting to affect morale. Can't you send her on a mission? By herself? No. But as you know, she does have skill. Why not take her out on one of your missions? She seems to like you. Of course, only if you think she'll be useful. Next time you go out, you keep her in mind. Okei, mitä vittua? Se nyt... Toi niinku laitto... Teki enemmän kysymyksiä kuin se vastas mihinkään. Hengittää ihon kautta, juo ihon läpi. What the fuck is going on? No mä tiiän sen, että tää on niinku... Tää ei oo mitenkään realistinen, vaan tää on niinku siis... Tää on niin fictioninkin voi olla, mutta... Vittu! Mä en ois tota ottanut. Mä oon niin iloinen, että mä spoilannu itteeni hirveesti tällä pelillä. Just tollaset asiat on
Niinku, mä en ymmärrä niitä ihmisiä, jotka haluu koko ajan auttaa, että teet tää, niinku siis sen takia munkin kanavalla on just se sääntö, että älä auta mua missään tilanteessa, vaikka mä kysyisinkin videolla tai mitään silleen niinku, että te ette saa antaa mulle ohjeita, miten pelata näitä pelejä, koska mä en todellakaan tykkää siitä, että ihmiset antaa mulle ohjeita, ja koska suurimmaksi osaksi ihmiset ei osaa antaa ohjeita just sen takia, koska ne spoilaa asioita. Joten just sen takia on olemassa se sääntö. Mutta nää Afganistanin, se on vanha kunnon tuttu. Just toi on hienoa, että kun ei oo spoilannu itselleen tää peliä. Niin, nää pelit on niin paljon parempi. Mä voisin sanoa vielä 3-4 vuotta sitten mä spoilasin itselleni aika paljon nää pelejä. Just sillä etukäteen mä katoin videoita tällä. Vieläkin katon joitain tiettyjä pelejä, mutta mä yleensä kun mä katon niitä, mä tiedän, että mä en tuu pelaamaan. Tai sit ne on just sellaisia pelejä, joissa ei oo minkäänlaista tarinaa tai ei ole mitään spoilattavaa loppujen lopuksi. Just tällaiset pelit. Nää on parhaimpia silloin, kun niitä ei spoilata. Ja mä suosittelen teille, jotka haluatte pelata tämän pelin. Lopettakaa nyt tän kattominen. Teidän olisi periaatteessa pitänyt lopettaa jo ensimmäisen jakson kohdalla. Mutta niin kuin, tästä loppuu se, tää ei häviä se tietty hohto sillä, että te katsotte etukäteen näitä ja tällä. Mutta jos te tietäette, että te ette tuu ikinä pelaa tätä, te ette osaa näitä pelata, tai sitten tää ei oo vaan sellainen, mitä te haluatte pelata, mutta haluatte katsoa, niin tietenkin jatkakaa. Mutta mä en todellakaan suosittele spoilaamaan itteenne. I don't see a problem with giving her some new weapons. I've already talked it over with the R&D team. Joudunko mä erikseen valita sille aseen? Eikö sillä ollut oma sniperi? Todennäköisesti se haluaa käyttää sitä omaa sniperia. Unit function added. R&D Quiet. Being a scout sniper, there are two tasks you can give Quiet. The first is to infiltrate an outpost ahead of you and scout out the enemy's positions. The second is to send her to a sniping position and have her cover your infiltration. The kind of sniper support she'll provide will depend on the weapon you give her. Of course, this is all assuming she's willing to follow orders. Eli mä joudun ite antaa sille... What the fuck is this? Challenge task listi. Body equipment. Onko se sitten täällä? Niin on täällä. Development project has been added. Hyvin huomioon, että ei ole pitkään aikaa pelannut. Alkaa asioita vaan auke. Mä saisin battle dressin. En saa ihan sneaking stun! Nice. Wicked. Butterfly, sniper rifle customized by Quiet, fitted with laser sight for improved accuracy, nicknamed Wicked Butterfly. Guilty Butterfly, subsonic speed for improving forest tranquilizer. Okei. Okay. Eli tää on vaan full tappo juttu, jossa ei ole silua. Tässä on silu. Tossa on silu, tossa ei oo silua. Sinful Butterfly. What the fuck is this? Use a special hand-loaded ammunition packed with the maximum amount of gunpowder for severe stopping power. Ah. Eli ihan saatanan tehokas sniperi. What the fuck? Special bloodshot nicked
uniform that Quiet wears only for those who fight by her side. The fake blood is designed to strike fear into enemies. Quiet custom combat gear. Joo, tosi custom combat gear, vittu, kun sillä ei ole vaatteita. Exposes the maximum amount of skin supposedly so as not to imp... Tää on niinku... Helvetin hyvä tekosyy pistää toi Quiet niissä vaatteissa, missä se on, niin tähän peli. Silver. Special silver necked uniform that Quiet wears only for the plan. Miten tää kultainen niinku, miten nää auttais? En mä tiedä, vittu. Sillä on jo toi. Mene tekee nyt se yksi side ops täältä nopee vaan. Tai yksi. Katotaan monta mä kerkeen. Tässä on vielä 15 minuuttia aikaa. Koska mä en todellakaan nyt pala montaa tuntia pelaamassa. Aseet on hyvät, mutta mä haluan padin laittaa nyt tähän Quietiin. Aha. Okei. Mä en tarvii vehikleä nyt tällä kertaa. Koska se oli niin lähellä. Lähellä, en mä tiedä, ne Quietti ei tarvii ajoneuvoa myöskään, koska Quietti pystyy juosta ihan vitun nopee. Tää on muuten jännä, miten Quietti toimii. Tää tulee toimii. If you design the sniping position as a deployment or movement points, you will eliminate any enemies who spot you, preventing the entire enemy force from going on combat alert. You can also have her snipe specific targets by looking at them through your pinhole. Joo. Lethal, non-lethal, antimateriaali. What the fuck is antimateriaali? Se on jännä, ettei ne ikinä tehnyt tolle Quietille niinku... Se on aika jännä, että Quiet on... No, Quiet nimi... Siitäkin ymmärtää, minkä takia se ei puhu, mutta se on jännä, että sille edes tehtiin tollain hahmo. Joku tietty syyhän tolle hahmolle on, että minkä takia sitä pelissä on, mutta... Okei, mä en edes nähny, missä Quiet on. Se on jännä, että se ei puhu. Quiet ei puhu. Mut se silti... lauleskelee niitä laulujansa. Tai se edes lauleskele, vaan se tekee sitä ihme hyminää vai mitä vittua se. Ja toi... Laseri on ihan vitun äänekäs. Pystyks mä niinku... Marker placed. Miten mä sanon silleen, että mene vittu tonne? Quiet. Mitä se tekee, jos mä katon sit suoraan päin? Mun mielestä nää hahmot teki jotain. Mitäs mä teen näin? Quiet!
Enemy presence detected. Ah. The map has been updated. Eli mä... Okei. Se ei näköjään tykkää siitä, kun sille sanotaan tollaan. Eli todennäköisesti mä vaan sanon... Se todennäköisesti osaa hommansa, joten... Extraction arrived at mother base. Analysis complete. A-luokkanainen. A-luokka... Oliks toi mukaan A-luokkalainen? Vitutsu. Analysis complete. Mä haluun testata. Ei kun vittu, en mä voi testata, koska silloin se äänekäs sniperi. Fuck. Antaa quietin olla toi niinku supportti vaan tällä hetkellä. Side up. Mitä vittua mun piti saa? Extract a highly skilled soldier from a long... Se on joku näistä sotilaista, mitkä on täällä alueella. Toi hyräily tulee olemaan tuota... Hyvin ärsyttävää varmaan jossain vaiheessa. SMG, Okei, se on tossa se jätkä, mikä meidän pitää ottaa. Jotenkin tekis mieli kokeilla, että mitä tapahtuu, jos mä nyt sanoin, että quiet. Niinku just sillä... Se on jotenkin vihanen se tyyli, millä se sanoo se. Joten mä en jotenkin halua... alkaa quietille. Puhutaa turhaan. Todennäköisesti sillä on joku merkitys. Et minkä takia on mahdollisuus huutaa, tai huutaa siis sanottu quietille niinku se, just se. Älä! Ei vittu, mitä vittua mä menin tekemään. Joo, mä fucked upasin se. Mä todellakin fucked. Okay, we are going to leave this fucking place right now. No niin. Menti. Mikä vittu siinä meni niinku nyt? Se muka teki sen mä oon niin sekasin tästä pelistä. Eikö se ollut toi? Eikö me olla nyt tuolla? Okei.
Ja me ollaan nyt... What the fuck? Tää mukaan mä tein sen jo. En mä edes... Mä pistän tän sen syyksi, että kello on 7 aamulla. Tästä oli varmaan historian paskin jakso taas niinku pitkä aika. Mutta tota... Mä otan huomenna uudestaan. Tai myöhemmin päivällä tai jotain muuta, niinku joku muu kuin aamut. Et... Tää oli semipakottava sellainen... Sellainen tota... juttu. Et mun ei tarvis näitä just näitä jaksoja. Sille niinku mulla oli just se tapa, että mä kuvaan koko sarjan eka ja sitten mä julkaisen kaikki asiat. Mutta tämän Metal Gear Solidin kanssa mä oon tehnyt poikkeuksen sen takia, koska mulla silloin kun te Metal Gear Solid tuli ensimmäiset jaksot, niin mulla ei ollut mitään muuta sarjaa ja mä halusin pitää sen tietyn tota... Vittu toi kuajet pistää mun hermot. Niin tota... Mulla ei ollut silloin, kun tää ensimmäinen jakso tuli, niin mun piti laittaa joku muu sarja, mut mä en saanut mitään sarjaa valmiiksi. Mulla ei ollut yksinkertaisesti mitään sarjaa valmiina. Niin mä vaan aloitin Metal Gear Solidin. Silleen mä olin silleen, että joo, kyllä mä kerkeen kuvata lisää. Mulla menee hermot. Et sit saa pois. Niin, et mä kerkeen kuvata lisää todennäköisesti, ja nyt mä en kerennyt. Tää niinku tää peli jäi niin... Tää jotenkin vaan jäi. Mun nyt on niin monelle pelille tapahtunut silleen, mutta tota... Nyt yritän saada etukäteen taas kuvattua näitä jaksoja silleen, että... Niinku... Että nyt noin Metal Gearit oli aika... Oli loppujen lopuksi aika ne taisi olla kuukauden vanhoja, ne ensimmäiset jaksot tai jotain. Mut nyt tää on todellakin, tää tulee, nyt kello on nyt 7 ja tää jakso julkaistaan. Tai en mä tiedä, mahtuuko tää kohta yksinkertaisesti siihen jaksoon, mutta nyt johki kuitenkin. Niin tää on, tulee julkiseksi noin 5 tunnin päästä. Et joo, totta. Tää on ensimmäinen kerta, kun tällainen tilanne on tullut 2016 vuonna mulle. Tää on ensimmäinen vuosi, kun mä tätä teen, että mä etukäteen kuvaan näitä. Ja totta, mä todellakin yritän vähentää näitä. Tää ei todellakaan hyvä tyyli tehdä tätä, että joutuu NS-pakotetusti näitä. Mä halusin pelata tätä ja monta viikkoa, mutta mä en löytänyt ikinä mitään aikataulua, koska mä voisin... Pelata tätä ja nyt mä löysin jonkunlaisen aikataulun ja se valitettavasti se aikataulu oli aamulla 6:00. Joten... Et joo. Totta... En mä tiedä vittu. Aivan sama. Toivottavasti tää ei ollut hirveän paska.